Tiedättekö mitä? Tähän videoon mä olin kerrankin silleen, että nyt mä en pidä mitään saakelin minuutin alkuspiikkiä, vaan mennään suoraan asiaan, mutta kyllä mun pitää kertoa teille tää tarina. Mä nimittäin äsken pääsin puoleen välin tän kuvaamisesta. Kesken videon mä olin silleen, voi vitsit, kun ilmestyy ruudulle merkki, että sun muistikortti on täynnä. Tää on silleen, että ihmiset, kattokaa teidän muistikortit, jos ne on täynnä, niin älkää aloittako kuvaa videoita. Mutta mä olin tottunut siihen, että mulla on nytkin mä tyhjensin sen muistikortin aika lailla, mulla on siinä 100 gigaa tyyli tyhjää, niin mä voin täällä kuvaa seuraavan vuoden ilman varmaan, että tulee mitään ongelmia, mut joo. Mä kelasin, että oli jotenkin hauska tarina, mutta ei sit loppujen lopuksi ollutkaan, mut joo. Mennään nyt tuohon asiaan. Eli tosiaan me itse ajattelin puhua teille typeristä sanonnoista, koska voi veljet, niitä riittää. Tää sanonta on häirinyt mua oikeesti pienestä pitäen. Älä nuolaise ennen kuin tipahtaa. Miksi? No milloin mä sitten nuolaisen? Siis te kävelette kadulla jätskin kanssa. Teillä on 2 vaihtoehtoa, milloin te haluatte nuolasta sitä. Silloin, kun sä kävelet siinä, se jätski on sun töttörössä. Ja silloin, kun se on tippunut siitä sun töttörössä siihen lattialle. Niin kummassa kohtaa te haluatte sitä nuolasta? Niinku, mä ymmärrän mitä tää sanonta hakee, mutta siis jos tää niinku haluis järkevästi muotoilla tän sanonnan, niin tää pitäisi olla silleen, että nuolaise ennen kuin tipahtaa. Tai muuten sä syöt sitä jätskiä lattialta ja tuut kipeeksi. Et niinku, come on. Mikä tää kieltä vaivaa oikein? Kieli. Joo. Toinen sanonta, niin nopeat syövät hitaat. Kenet sä ajattelit syödä? Mä ymmärrän, että tää tulee niinku, tiettäkö, luonnosta silleen, että koska jos sä oot nopeampi eläin, niin sä saat niinku nopeampi petoeläin, sä saat niitä hitaita uhreja kiinni. Sä saat ruokaa. Mut kun tätä käytetään yleensä aina sellaisissa yhteyksissä, että joku mutsi huutaa tuolta, hei, täällä on pullaa. Nopeampi menee sinne, ja jos nopeampi on kusipää, niin nopeampi syö myös hitaamman pullat. Mut ei se sitä hitaampaa syö. Tiedättekö, kannibalismi ei oo enää mitenkään hirveen laajalle levittynyt idea. Niin täällä kyllä niinku hitaampia pahemmin syödä. Sitten tämmönen, mitä mä vaan niinku käsitän, että otetaan ilo irti elämästä. Kaikkihan tietää, mitä toi tarkoittaa. Mutta älä hyvä mies sitä iloa irti ota siitä elämästä. Tiedättekö, että yrittäkää saada sitä iloa siihen elämään. Älkää sitä iloa repikö pois siitä elämästä. Et mä tiedän, mitä tällä sanonalla totta kai tarkoitetaan. Mut toi vaan jotenkin tuntuu niin ristariitaiselta. Sitten tämmönen yksi typerä lausahdus niinku, mikä ei kyllä läheskään aina pidä paikkansa. Et kaikki mikä ei tapa, vahvistaa. Vahvistaako ihan varmasti? Mä heitän tähänkin teille tällaisen vaikka tilanteen. Te kävelette kadulla, joku random hiippari hiippalee täällä taakse, lyötte teillä vasalla takaraivoa. Tai niskaan, sanotaan niskaan. Te halvaannutte esimerkiksi, olette 2 vuotta sairaalassa aika putkeen, teillä on jotain hirveitä vaurioita. Te ette pysty enää käveleen tai jotain. Vahvistiko? Toki mä ymmärrän, että siis sillä tarkoittaa sitä mentaalista juttua. Mut siinä kohtaa esimerkiksi, kun sut lyötäis niinku vasaralla silleen, että sä halvaannut se tälleen, sä oot sairaalassa pitkään tälleen. Ei mä usko, että sun niinku mentaalinen kestävyys tosta paranee yhtään mihinkään. Mä ainakin olisin ihan hajalla sen jälkeen. Et ei toi ihan niinku tolleen vahvista. Tollaisia tilanteita löytyy kyllä aika paljon. Toi oli vaan tommonen yksi esimerkki. Tämmönen huittava taas vaihteeksi, että leikki on lapsen työ. Mäpäs luen teille tästä Wikipediasta tällaisen työn määritelmän. Työllä tarkoitetaan jonkin tehtävän suorittamiseen tähtäävää, pitkäjännitteistä, aktiivista ja tavoitteellista toimintaa, joka liittyy tyypillisesti toimeentulon hankkimiseen, suluissa ansiotyö, tai yksilön omien taikka hänen lähipiirinsä aineellisten tarpeiden tyydyttämiseen, kotityö. Muunlaista työtä kutsutaan vapaaehtoistyöksi. Ehkä jossain määrin lapsen leikkiminen niinku menee tohon noin, mutta ei se mitenkään hirveän pitkäjänteistä oo tai yleensä edes aktiivista ja ei se tavoitteellista juurikaan oo. Sillä ei hommata rahaa. No toisaalta yksilön omien tarpeiden tyydyttämistä, sitä se ehkä on. Mutta mikä mua tässä eniten häiritsi tässä niinku sanonnassa, niin miksi lapsen pitäisi ylipäätänsä tehdä työtä? Eikö tässä niinku viimeiset 200 vuotta ole todettu, että lapsityövoima on niinku huono asia, sitä ei kannata, siitä on yritetty päästä eroon. Niin älkää yhdistäkö lapsia työhön. Olen puhunut.
Sitten tämmönen, mikä niinku henkilökohtaisesti mua kanssa on mietityttänyt pitkään, että kel onni on, se onnen kätkeköön. Mitä hittoa tää sitten meinaa? Jos ja kun mä oon onnellinen, niin mäkö en saa näyttää sitä? Tää on joku niin sellainen perus suomalaisten juttu oikeesti. Jos joku teistä on onnellinen, niin näyttäkää se mahdollisimman selkeästi. Tiedättekö, hyvä fiilis tarttuu poikkeuksellisen hyvin. Niinku, siis mä oon huomannut sen oikeesti, että jos te kadulla kävelette ja teillä on vaikka joku kaveri sitten tulee vastaan ja se on tosi hyvällä tuulella. Se tarttuu tosi hyvin teihinkin. Kyllä mä niinku sen ymmärrän, että jos teillä menee hyvin ja elämä menee onnellisesti, niin ei nyt tarvi ruveta silleen kusipää ylimieliseksi tälleen. Kyllä mä sen ymmärrän. Mut näyttäkää edes vähän onnelliselta tai tälleen. Jos kaikki on niin... Tää on perus Suomi juttu, että kaikki näyttää masentuneet tuolla kadulla, niin kyllä sitä väkisikin itekin rupee tollaseksi. Niin vähän jotain niinku, tiedättekö, iloa elämää. Olkaa te se aurinko, jos tuolla ei muuta aurinko paista. Tuli nää niinku ihan lennosta mieleen semmonen juttu, että pitääköhän jotkut jenkit sanois tähän näin, jos ne kuulis ton sanonnan. Ja niinku oikeesti mietityttää, että mitä ne sanois. Mikä niiden refleksio olisi, että mikä tää Suomi-juttu on, kun nää on taas tällaisia niinku sisäänpäin kääntyneitä, eikä saa näyttää ulospäin yhtään mitään. Sitten vielä viimeisenä, ehkä kaikista tyhmin. Tää henkilökohtaisesti on triggeröinyt mua niinku niin pitkän aikaa. Poikkeus vahvistaa säännön. No mitä h***tiä? Siis eikö se oo juuri toisinpäin? Eikö säännön idea oo se, että kaikki menee sillä tavalla? Jos siinä on poikkeus, niin silloin sitä sääntöä nimenomaan ei ole. Niinku se mistä toi sanonta saa niinku juurensa, niin se on joku semmonen, että niinku kun on poikkeus, niin ihmiset huomaa, että on olemassa käytännössä vähän niinku joku sääntö. Että kaikki käyttää esimerkiksi kesällä hattua tai tällainen, kun joku ei kävelisi hatun kanssa, niin sille toi kävelee hatun kanssa, joten kaikki muut kävelee hatun kanssa, että se on vähän niinku kirjoittamaton sääntö tai jotain tällaista. Kenelle tulee ensimmäisenä mieleen tosta, että poikkeus vahvistaa säännön? Joku tommonen asia. Joku roti tähän touhuun. Siis mua triggeröitää nyt niin paljon, että mä en tiedä, mä huudan tästä varmaan seuraavat 10 minuuttia, jos mulle annettais aikaa. Ja no, teorasta mun kanavan mulle annetaan kyllä aikaa, mutta ehkä mä jätän teidät pohtimaan näitä itekseen. Hei, tää on semmonen oikeesti aihe. Kertokaa kommentteihin, mitä mieltä te ootte näistä. Onko tää teidän mielestä yhtä tyhmää? Koska tosi moni näistä on mun mielestä jotenkin vaan niin väärin. Noista sanoista. Ei tää niinku mun elämää kaada tai mitään, mutta se on vaan huvittavaa todeta, että nämä on ihan typeriä nämä sanonnat, mitä kaikki käyttää tosi aktiivisesti ja tälleen. Jos teillä on muita tällaisia sanontoja, niin kertokaa sekin ihmeessä kommentteihin. Hei, jos te laitatte vaikka likeä ja kerrotte niitä kommentteihin, niin mä voin tehdä ehkä toisenkin videon, jos löytyy tarpeeksi tällaisia typeriä sanontoja, mistä mä en puhunut vielä tässä näin. Jos löytyy toisenkin videon niinku materiaaliksi, niin tehdään toinenkin video tällainen. Koska tätä on hauska tehdä, kun mulla on vahvat mielipiteet näihin, että suomen kieli on vähän typerä välillä. Mut joo! Eikä mulla on muuta. Kiitti, kun katsoit työkästikin, lisää kommentteja, ja kaikkea kivaa. Mun puolesta olisi vaan, että moikka moi! Ai että tää on hauskaa touhua välillä.